valmiinaan. Ja koppi aukeaa ja sieltä kiihdyttää parhaiten. Koira numero 1, mutta jotain tapahtuu. Pomporoija jää sinne nyt. Ihan viimeiseksi kaarteessa ja johdonottaa koira numero 2. Sitä seuraa tiukasti koira numero 3 ja siellä koira numero 4 kolmantena. Ykkösmattelin koiraa neljäntenä maalissa 3, 2, 1, 4, 5. Lopullinen maaliintulojärjestys selviää sitten, kun saadaan tuolta ajat sinne otettua.